Liian monta hakemusta voi olla syy, miksi sä et saa töitä. Moni ajattelee, että enemmän hakemuksia tuottaa parempia tuloksia, mutta usein se menee just toisinpäin. Kun sä haet liikaa, sä et ehdi kohdistaa hakemuksia kunnolla. Ja silloin yksikään hakemus ei erotu joukosta. Parempi tapa on tää. Vähemmän hakemuksia, mutta jokainen kohdistettu tarkasti. Tekoälyllä tämän voi tehdä tehokkaasti näin. Analysoi työpaikkailmoitus, muokkaa CV ja kirjoita hakemus siihen rooliin. Laatu voittaa määrän etenkin nyt, kun hakijoita on niin paljon. Jos sua sattuu kiinnostaa valmis järjestelmä tätä varten, niin katso toi linkki mun biosta. Liian monta hakemusta voi olla syy, miksi sä et saa töitä. Moni ajattelee, että enemmän hakemuksia tuottaa parempia tuloksia, mutta usein se menee just toisinpäin. Kun sä haet liikaa, sä et ehdi kohdistaa hakemuksia kunnolla. Ja silloin yksikään hakemus ei erotu joukosta. Parempi tapa on tää. Vähemmän hakemuksia, mutta jokainen kohdistettu tarkasti. Tekoälyllä tämän voi tehdä tehokkaasti näin. Analysoi työpaikkailmoitus, muokkaa CV ja kirjoita hakemus siihen rooliin. Laatu voittaa määrän etenkin nyt, kun hakijoita on niin paljon. Jos sua sattuu kiinnostaa valmis järjestelmä tätä varten, niin katso toi linkki mun biosta.